Sevänen Jonne Tammelalle. Sitten avautuu tilaa Pontus Westerholmille, tulee jopa puolittain yksin läpi ja sieltä iskee ruotsalaisyöttäjä. Ja kaistaa pitkin. Pontus Westerholm toimittaa maalille. Menee ohi maalista. Heinola nopea levitys. Press tyhjät pois. Laukaus ja se menee maaliin. On Kohjuria välissä. Frontenaxin joukkueessa ja sen jälkeen paluu Suomeen, kun samalla Lukko värkkää kolmannen osuman. Ilkka Heikkinen. Niemecek pelaa eteenpäin ja sieltä käynnistyy Lukon seuraava hyökkäys. Koivistoinen pääsee yksin läpi. Koivistoinen! Ja onpa komea luritus. Kyllä on Lukko saanut jauhaa tänään ylivoimalla. Siinä haetaan jälleen tuota tuttua kuviota. Nyt aukeaa Pontus Westerholmille tilaa ja hän pistää kiinni. Yhtä aikaa istuivat rangaistujen äitiössä, niin pelattiin tasavajalla toinen rangaistus yhteensä Lukolle, mutta sitten avautuu Heikki Niedekselle paikka ja tämä on tylyä menoa. Riistämää kiekkoon ja Sebastian Repon hyppysistä. Repo. Ville Pettman, nyt on hyvä paikka. Tulo